No niin, eli tervetuloa ottelun Pujon Pesis Ylivieskan kuulla lehdistötilaisuuteen. Ottelu hetki sitten päättynyt kotijoukkueen 2-0 voittoon. Lehdistötilaisuudessa paikalla joukkueiden ykköspalkitut ja pelijohtajat, ja aloitellaan lehdistötilaisuuden perkaaminen palkituista ja vierasjoukku Ylivieskan puolelta Tuomo Rautio, miten summaisit tuon vajan 3-tuntisen? No, kyllähän se taas otettiin niin kuin tikkarit tuossa suusta. Eka jaksolla oltiin aika hyviä siinä 3 vuoroa. Sitten se vaan jotenkin taas karkas huomas varmaan, että ei ole oikein voitettu tällä kaudella pelejä. Ei oikein semmoinen ratkaisuhetkellä. Kyllähän se tein muuta hyvää lyönti, mikä meni läpi. Mutta niin, ei tällä hetkellä persikkeestä merivettä. Se on ehkä semmoinen, että nyt pitää vaan oppia kääntämään näitä itselleen. Ja sitten, oliko vielä? Ja sitten päästetään ääneen kotijoukkojen ykköspalkittu Teemu Nivala, sinun kommentit ottelusta. No, oli aika todella tahmoja alku taas vaihteeksi meillä. Riitti, pelattiin yksi hyvä lisävuoro siihen. Onneksi tällä kertaa näin. Kaikkea ihmeellistä tapahtuu taas välillä. Lopputulos tärkeä. Onko lehdistöllä esittää kysymyksiä tuonne pelaajien suuntaan? Ei. Nyt tyytyväinen omaan peliin. Tuli 4. 9 yritystä ei voi olla tyytyväinen. Muuta kysyttävää? Mikäli ei, niin minä kiitän tätä pelaajat voitte poistua. Kiitos. Sitten päästetään ennen pelijohtajat ja aloitellaan Ylivieskan puolelta. Erno Hautamäki, sinun kommentit ottelusta. No joo, ihan samat fiilikset kuin Tuomo tuossa äsken sanoi, että kyllähän vaikka tappioita on monta jutussa peräkkäin tullut, niin näköjään uudestaan löytyy uusia tapoja hävitä. Ja tämä nyt oli kyllä raskas tapa, että ensimmäinen jakso oli jo siinä tulossa, mutta niin se vaan lipsahti käsistä ja sitten arvatenkin vähän tahan meidän alkutauon jälkeen, vaikka yritettiin nollata, niin ei se helppoa ole. Sitten päästiin tuossa vielä peliin mukaan ja eläteltiin vähän toiveita, että tehdään vastaavanlainen nousu, mutta jäi sitten vaiheessa. Ja sitten kotijoukkueen pelijohtaja Jaska Huttunen, ensinnäkin onnittelut voitosta ja miten perkaisit tuon ottelun? Kiitos. Kyllähän siinä sattui ja tapahtui kaikenlaista, että aika vaisu alku sitten yksi vuoro ekalla jaksolla, niin no hyvä lyönti, oliko se kolme kosmita nyt tuli, niin ei ehkä, kaikkia taitaa vastaan ja toinen jakso hyvä alku, sitten yksi aika umpisurkee vuoro, että siinä sitten näkyy taas se, että vähän painetta tuli, niin tapahtui aika paljon virheitä ja ei voinut kyllä viimeisen ulkovuoron aikaan niin olla silleen, että nyt on tässä. Vaan odotti kyllä koko ajan, että jotain tässä vielä tapahtuu. Mutta tämä asia, että 3 pistettä ja kyllä tietyllä tapaa Prisen Valtteri hoiti hienosti hommaa ja vielä tuommoinen pieni jännitys tuohon loppuun. Onhan tämä melkoista, taisin sanoa kitkossa, että melkoista Havaijipesistä pelattiin. 3 pistettä riittää. Sitten lehdistöllä kysymyksiä tuonne pelijohdon suuntaan. Ei ole. Mikäli näin ei ole, niin minä kiitän. Lehdistöllisyys on päättynyt. Kiitos.